Tiedättekö kaverit, mä just saavuin tähän Peace and Love resortille. Niin kattokaa mikä tuolla mun takana, pään takana killistää. Oh my god. Jees, eli nyt saavuttiin tosiaan tänne Palavanin lentokentälle ja nyt tässä sitten ootellaan noin puoli tuntia. Ja kyytiä tarkemmin tonne San Vicenteen, minne mä oon ite menossa 3 päiväksi hotellille. Tää on aika hyvä, kun tähän ulkoalueelle tulee, niin mä aluksi mietin, että tarvitsisiko mun organisoida tai pyytää taksikyyti sieltä hotellilta, mutta tässä piha-alueella, kun tulee ulos lentokentältä, niin aika hyvin pystyy niinku varaamaan niinku kyytejä tonne El Nidoon, Port Bartoniin, San Vicenteen, minne mä oon menossa. Se on vissiin 500 pesoa meni puoleen väliin El Nidoon, jonnekka mä oon menossa, tai sit sinne El Nidoon. En tiedä oliko kusetuksen mukaan vai mitään, mutta anyway, nyt kävi näin. Mut joo, sitten tästä saa tosi ilmeisesti helposti noita erilaisia kaupunkiajeluita ja mitä tuolla näkyy jotain niinku Dos Palmas. Ja sitten toi maa-alainen joki on ilmeisesti aika suosittu täällä Puerto Princesassa, mikä vissiin kannattais käydä katsomassa. Mutta kun mä en täällä Puerto Princesassa vietä kovin kauan aikaa, mä otan vaan ohikulkumatkalla periaatteessa sinne El Nidoon päin, niin se jääköön sitten seuraavaan reissuun. Mutta odotellaan hetki ja lähdetään sitten tuolla ilmastoidulla minivanilla eteenpäin kohti San Vincent. One eternity later. Huhhuh, mikä päivä. Kyllä se vaan oikeesti kun tänne Filippiineille tulee, niin pitää ottaa 1 päivä aina siihen matkustamiseen. San Vincenteen, niin ei mikään ihan älytön matka oo. Ja me päästiin lähtee kentältä vasta 2, vaikka meille sanottiin, että 1 tulee kyyti. Niin mä olin 7 illalla täällä hotellissa. Ja mä olin syönyt aamupalaa 6 viimeksi. Mulla oli aika nälkä. Mä vedin pizzan kun mä tulin tänne ja sekä mä vaan hetken aikaa istuin, otin 2 drinkkiä ja vihdoin mä oon tässä. Mut joo, ei siinä. Meikä lähtee ottaa lepiä, niin palataan huomenna. Moro! Oh my god. Ensimmäinen ajatus oli toi, että onko tää paikka sulettu ja mä oon tästä paikasta jo maksanut. Mutta onneksi kuski ties, että toi tarkoittaa siis vaan sitä, että toi paikka on täynnä, eli tänne ei enää mahu populaa. Ja se sitten näytti, että tästä sivuovesta me päästään sitten tarkemmin tonne itse resortille. Ja tästä kun me ovesta kuljetaan läpi, niin me päästään sitten tarkemmin tänne itse resortille. Ja ensinnäkin, kattokaa mikä täältä löytyy. Sitten kun tähän tullaan, niin päästäänkin tähän mun huoneeseen, mikä on tässä aika lähellä raflaa. Se on ilmastoitu extra level sängyllä. Tää hinta oli 3 yöltä 140. Eli puhutaan semmosesta aika keskitason majoituksesta täällä. Vähän ehkä kalliimpi mitä normaalisti, mutta oikeesti tää tarjoaa aika paljon. Voisin kuvitella ainakin, että tää tarjoaa aika paljon enemmän mitkä ihan perusmajoitukset, koska täällä on aika paljon kaikkea siistiä. Kattokas. Nyt saavuttiin tosiaan tänne Kalastajakylään ja nyt alkaa pikkuhiljaa tulee ilta-aurinkokin tänne, niin mä kaivan tuolta dronen, lähetään taivasta kohti.
sikanättiä oikeesti. Siis noi värit tossa taivaassa, niin ai vitsi. Tänne voisi tulla oikeesti uudestaan. Mulla on täällä oikeesti seuraakin yllättävän paljon. Joo, kummasti ne aina vaan hymyilee. Suomessa jos ottais droneen, niin voi olla, että ammuttais alas tälleen näin, kun tulis vaan ihan tuntemattomaan paikkaan lennättää droneen. Never know. Mut joo, ihan mielettömän nättiä, niin kuin näitte videoltakin. Mala lähtee pikkuhiljaa tonne resortille päin ja me nähdään sitten huomenna jossain tai seuraavassa videossa sitten uusissa merkeissä. Moro!